Muuramen yrityksen tarkoituksena on ennen kaikkea meidän omille jäsenille tarjota mahdollisimman paljon kaikkea hyviä liikuntapalveluita tai liikuntajuttuja. Esimerkiksi just joukkuelajeja ja yleisurheilua ja painia ja kaikkea siltä väliltä. Kaikkia semmoisia pieniä tapahtumia, hippokisoja, hippohiihtoja ja tämmöisiä. Mutta myös kaikille muuramalaisille. Ketä ihmisiä on? Muurame yrityksessä on aika paljon muuramelaisia, mutta on myös Muuramesta ulkopuoleltakin, mutta sanotaan näin, että Muurame yritykseen kuuluu noin reilu 1000 jäsentä. Mitä lajeja Muuramen yrityksellä on? Muurame yrityksellä on paljon eri lajeja. Suosituin on jalkapallo, sitten on salibändi, sitten yleisurheilu, paini ja sitten on semmoinen kunto- ja hiihtojaosto, mikä järjestää just näitä hippokisoja ja esimerkiksi kuutamohiihtoa ja polkujuoksua ja tämmöisiä. Montako joukkuetta Muuramen yrityksellä on? Huhhuh, nyt pistit pahaa. Mä sanoisin, että laskinkohan mä tuossa kesän jälkeen, että 23. 23, sanotaan 23.